aika kiva lähteä. Yes. Kaikki hyvin. Joka päivä erilainen sääri, se on oikein. Niin. Sillä säästää niitä voimia. Sitten se ei tunnu missään, niin ihan samaa miten kerää. No niin, tässä vieressäni seisoo viettävä vaelluksen nuorin osanottaja Emeliina. Ja olemme olleet vaikeissa olosuhteissa, että miten tämä reissu on vaikuttanut. Älä pappa rupe! Ei, takaisin yläkertaan. Jaha, rouva yrittää takaperin maailman vaelluksen maailmanennätystä, miten on sujunut tähän asti. Soijapukka, jatkakaa saman tien. Takaperin. Nääkin on niin nuoria. Shaking up so you get some blood back into the muscles first. And you switch legs. Same thing here, tense your stomach, straight back. And you fold. Päivä numero 3 pulkassa. Onnea. Ei tunnu missään. No niin, ottakaa nyt.